Eli tervetuloa Hevonen eläinlääkärissä hevosen käyttäytyminen ongelmakäytösluennolle, jotka me vetkarilaiset järjestämme eläinten viikon kunniaksi. Minä olen Tiina Heikkinen Vetkeriltä, jossa vastaan näistä meidän hevosvalmisteista ja semmoisista informaatioista, millä me pyritään sitten hevosten omistajien ja niiden kanssa työskentelevien elämää osaltamme helpottamaan. Tämä aihe on niin mielenkiintoinen, että tästä olisi voinut tietysti puhua vaikka koko illan, mutta aikamme on rajallinen. Ohjelmassa on siis Mira Hämäläisen hevossairauksiin erikoistuvan eläinlääkärin ja eläinten kouluttajan luento. Ja sen jälkeen hiukan otan teidän kysymyksiä, mitä voidaan luennon jälkeen käsitellä. Niitä voitte sitten laittaa tuonne meidän chattiin. Ja sitten päätämme tilaisuuden tuossa 7 aikoihin. Käsitellään paljon erilaista hevosen normaalia käytöstä ja siihen liittyvää ongelmakäytöstä tai niitä tilanteita, mitkä voivat sitten stressata, kuten esimerkiksi tässä eläinlääkärikäynnin aikana. Joo, hyvä. Eli se olisi tämän päivän aihe, hevonen eläinlääkärissä. Ja sukellettaisiin vähän tämmöisen hevosen käyttäytymisen ja sitten lopuksi myöskin vähän ongelmakäytöksen maailmaa, mitä mä näen tuolla omassa päivätyössäni hevosten kanssa. Eli pääsääntöisesti toimin siis hevosten hammaslääkärinä ja sitten tämä käytöspuoli tulee koko ajan enemmän ja enemmän mukaan työnkuvaan myöskin. Ja voidaan vaihtaa siihen aihealueisiin. Ja tänään olisi siis tarkoitus käydä tässä lyhyessä ajassa nyt tämmöinen pintaraapaisu hevoselle opetettavista taidoista, mitä olisi semmoisia niin kuin perustaitoja, mitä hevosen olisi syytä osata tai olisi hyvä osata, että vältyttäisiin ongelmilta. Ja miten me sitten saataisiin niitä koulutettua. Ja sitten tämmöisiä käytännön asioita, mitä mä näen niin kuin rankaisemisen ongelmina. Ja sitten taas toisaalta palkitsemisen haasteina sitten käytännön työssä. Ja ehkä myöskin semmoisia ikään kuin ihmisten väärinymmärryksiä tai pelkoja sitten liittyen siihen eläimen kouluttamiseen, niin niitä koitan vähän sitten loivennella tässä esityksen aikana, että se olisi mun tavoite. Ja sitten lopuksi käydään tosissaan eläinlääkäripelkoa vähän läpi ja mitä ehkä sen hyväksi voisi tehdä. Aika laaja aihealue. Ja sitten mä tiedän, että teitä on täällä linjoilla nyt tosi eri niin kuin laisia kuulijoita. Joo, mutta teitä on täällä yli 200 kuulijaa, mikä on tosi hieno juttu, mahtavaa, että aihe kiinnostaa. Ja mä oon yrittänyt tähän koota sillä tavalla, että olisi vähän niin kuin jokaiselle jotain. Että älkää pelästykö, jos sit joku asia menee ikään kuin ihan yli hilseen ja sitten vaan ehkä se ei koske teitä. Ja sitten taas jos joku toinen asia jostain toisesta kuulijaryhmästä niin kuin tuntuu siltä, että no tämähän on ihan tämmöistä perusjuttua, niin mahtavaa sitten olette kartalla aiheessa. Mutta tälleen niin kuin laajalle spektrille niin yritän jokaiselle jotain pientä asiaa edes tästä saada. Ja sitten voidaan vaihtaa siihen seuraavaan diaan, missä sitten pitäisi näkyä tämmöinen piirakkamalli, mitä eläinlääkärikäynnillä tai ketkä siellä eläinlääkärikäynnillä on ja kenen näkökulmasta sitä sitten katsotaan sitä asiaa. Eli siellä on tietysti se omistaja ja hevonen ja sitten siellä on eläinlääkäri ja se riippuu tietysti siitä, että kenen perspektiivistä me katsotaan asiaa, että miltä se eläinlääkärikäynti niin kuin kenenkin näkökulmasta näyttää ja ne voi olla aika erilaisia sitten, että ei ehkä tule ajatelleeksikaan sitä kun omistaja vie hevosensa eläinlääkäriin, niin sitä niin kuin käyntiin tavallaan eläinlääkärin näkökulmasta ja sitten harva ehkä ajattelee sitä sen hevosen näkökulmasta, vaikka se pitäisi olla
prioriteetti niin kuin kaikilla. Sen hevosen ongelmaa siinä monesti yritetään ratkaista, ja sitten ne millä keinoin tai mitä se hevonen siitä miettii, niin se on mun mielestä kaikista mielenkiintoisinta nykyään tässä työssä, mitä mä teen. Ja mä oon tähän laittanut sillä tavalla, että olisi niinku toiveet ja velvollisuudet sen takia, että toiveena varmasti sillä omistajalla on, että saadaan hevoselle diagnoosi. Joskus voi tietysti olla terveydenhuollollisiakin terveydenhuollollisiakin probleemia tai siis tämmöisiä niin kuin, käyntejä, että ei ole välttämättä diagnoosille niin tarvetta, mutta niilläkin käynneillä niin olisi tärkeää, että se hevonen olisi yhteistyökykyinen. Se on varmasti sen omistajan niin kuin, tavallaan mielikuva siitä, että miten siellä pitäisi käyttäytyä. Mä mietin, että kuuluukohan nämä kaikki pingahdukset ja kaikki täällä niin kuin muunkin koneessa sitten. Ja sitten omistajavelvollisuuksiin tässä on sitten enemmän kohtia, niin kuuluisi kyllä semmoinen peruskäytöstapojen opettaminen hevoselle. Ja valmisteleminen siihen tutkimukseen ja hoitotoimenpiteisiin ennalta, ettei sille hevoselle tule ihan yllätyksenä, että mitä joku vieras ihminen tulee ja sitten tökkää neulalla. Että aika paljon voisi tehdä semmoista valmistelevaa työtä, ja se olisi reilua myöskin sitä eläintä kohtaan. Ja ympäristön muokkaaminen kuuluisi myös omistajan velvollisuuksiin. Tallikäynnillä niin on hevosella huomattavasti helpompaa, jos otetaan sinne kaverihevonen esimerkiksi mukaan, ettei viedä yksin talliin, jos ei sitten ole ihan tottunut siihen. Jos on toki tottunut ja toimitaan muutenkin sillä tavalla, niin sittenhän se on toki ok. Ja muita asioita, mitä ympäristöön sit tulisi esimerkiksi klinikallakin tai sairaalalle. Ehkä ei nyt semmoiseen tilanteeseen, jos on sitten sairaalahoidossa pidempään, mutta jos on klinikkakäynti, niin monesti sielläkin on tai voi olla kaverihevonen mukana, ja ainakin tuolla meillä Hyvinkään hevossairaalalla, missä myös käyn töissä, niin on ihan toivottavaakin, että on kaverihevonen, ja pyritään järjestelemään sitten sillä tavalla, että ne voivat olla sitten esimerkiksi hammastoimenpiteen ajan sit tarvittaessa siinä vierekkäin, niin se helpottaa monesti eläintä. Ja sitten omistajan velvollisuuksiin myöskin niin kuuluu sen eläimen niin haasteiden kertominen etukäteen. Ne on eläinlääkärin näkökulmasta sitten taas tosi inhottavia tilanteita, jos tapahtuu jotain yllättävää ja sitten jälkikäteen kuulee, että no ainahan tämä onkin tosi piikkikammonen ja ainahan tämä on tosi vaikeaa, ja sitten omistaja vaan ikään kuin haluaa nähdä, että miten eläinlääkäri pärjää siinä tilanteessa, niin se ei ole kenenkään kannalta kiva juttu. Silloin jos etukäteen tietää, että tämä saattaa olla haastavaa, niin sitten pystytään ympäristöä muokkaamalla monesti valitsemaan esimerkiksi tutkimuspaikkaa sen mukaan, että ollaanko jossain avarammassa tilassa, joka saattaa olla joskus helpompaa, vai mennäänkö pakkopilttuuseen, vai ollaanko ehkä karsinassa. Ja sillä tavalla mietitään sitä, että mikä voisi olla sen eläimen kannalta sitten helpoin ja myös sitten ihmisten kannalta turvallisin ympäristö. Niin itse ainakin toivon, että omistaja kertoisi rehellisesti sitten, jos aikaisemmin on ollut jotain haasteita. Toki ei niin kuin tarvitse tavallaan liikaa pelotellakaan, mutta sillä tavalla realistisesti kertoa kuitenkin, jos jotain aiemmin on tapahtunut. Ja noista peruskäytöstavoista tulee sitten vähän tuolla myöhemmin vielä yksi kollega mun mielestä tosi hienosti jotenkin sanoi tässä muutama päivä sitten, kun mietin tätä luennon sisältöä, että pitäähän niin kuin lapsenkin osata pyyhkiä takapuolia, solmia kengännauhat ja kuoria peruna ennen kuin menee kouluun.
Niin tämä on mun mielestä niin kuin kiva lähtökohtainen ajattelu jotenkin sille, että olisi jotkut perustaidot, mitä voisi olettaa, että jokainen hevonen sitten osaa. Toki tähänkin on poikkeustilanteita, jos nyt ihan pikkuvarsan kanssa ollaan jossain sairaalaolosuhteissa tai muita, mutta semmoisen hevosen, jonka kanssa nyt jotain on jo puuhattu, niin olisi siihen sitten keskitytty myöskin. Sitten jos hypätään tänne eläinlääkärin rooliin, siellä käynnillä, niin siinä sitten taas suuressa osassa on työturvallisuus. Ja siinä mä niin kuin pyrin semmoiseen ajattelumalliin, että jos niin kuin pyritään auttamaan sitä hevosta, jotta se pysyisi rauhallisena ja sitten hevonen tietää, mitä tulee tapahtumaan, niin se on myöskin turvallisin hevonen sille eläinlääkärille. Sitten jos on hirveä hässäkkä ja kiire ja hevonen on kiihtynyt ja yritetään väkisin tehdä asioita, niin silloin siitä on kyllä työturvallisuus tommosen ison eläimen kanssa aika kaukana. Ja voi, niin kun, musta yllättävän vähän sattuu vahinkoja niin kuin siihen nähden, minkälaisia tilanteita tulee eteen. Sitten eläinlääkärin niin kuin velvollisuutena olisi sen hevosen hyvinvoinnin varmistaminen. Ja tämä on minusta sellainen asia, missä voisimme eläinlääkäreinä kyllä skarpata, että sen hevosen kokemus olisi mahdollisimman mukava siitä eläinlääkärikäynnistä. Me tehdään kuitenkin yleensä niille ikäviä asioita, vaikka meidän tarkoitus olisi hyvä, mutta se eläin ei toki sitä siinä tilanteessa tiedä. Niin miettiä, että millä saataisiin siitä hevosen kokemuksesta mahdollisimman mukava. Ja toki se varmasti vaikuttaa myöskin sitten asiakkaan, eli sen hevosen omistajan kokemukseen siitä, että mitä sitten miettii siitä koko asiakaskäynnistä. Ja se eläin oppii silloin joka tapauksessa jotain, kun se on siellä eläinlääkärissä. Et mäkin pitkään ajattelin, että tämä kouluttaminen on mun harrastus, enkä mä käytä sitä töissä, kunnes mä ajauduin sellaisiin tilanteisiin, että mun oli pakko kokeilla. Mulla oli se tieto ja taito olemassa, mutta sitten mulla oli kuitenkin toisella tavalla opetetut käytös mulla oli niin kuin itsellä, enkä sitten ehkä niin kuin ajatellut, että se olisi niin hyödyllistä, kunnes sitten tuli sellaisia potilaita eteen, joita yksinkertaisesti vaan en saanut hoidettua. Ja sitten kun niiden kanssa alkoi tehdä yhteistyötä ja alkoi kertoa sille eläimelle, että no, mä ajattelisin tehdä näin, onko tämä sulle ok ja missä tahdissa tämä on ok, niin sitten yhtäkkiä niistä tilanteista tulikin helpompia. Ja sitten se myös niin kuin ruokkii hyvää, eli sitten se eläimen hoitaminen kerta toisensa jälkeen on helpompaa, kun sitten taas jos sitä eläintä kauheasti pelottaa, niin silloin se on kerta toisensa jälkeen yleensä hankalampaa. Eli aina se jotain kuitenkin muistaa siitä hoitotilanteesta. Sitten eläinlääkärin rooliin musta kuuluu tämmöinen niin kuin asennesta eläintä kohtaan, että joskus voi olla sellaisia tilanteita, että se eläin on sairas ja se eläimen omistajakin on aika jotenkin turhautunut siihen tilanteeseen ja ehkä ei käytä siitä eläimestään mitään kauhean mukavia sanoja, varsinkaan jos se eläin ei osaa käyttäytyä siellä eläinlääkärikäynnillä, niin sitten se, miten me eläinlääkäreinä siitä eläimestä puhutaan ja mennäänkö sen mukaan siihen niin kuin omistajan sitten turhautumiseen, niin vaikuttaa aika paljon siihen, että miten me käyttäydytään sitä eläintä kohtaan. Eli se asenne vaikuttaa kyllä aika lailla suoraan siihen toimintaan. Että ajatellaanko me se, että se eläin on jotenkin tahallaan hankala, vai ajatellaanko me sitä, että se eläin pelkää ja yritetään helpottaa sen oloa. Ja eläinlääkäreinä
musta meidän pitäisi niin kuin aina olla sen eläimen puolella, vaikka toki omistajan aina pitää olla myöskin eläimensä puolella, mutta et varsinkin asiantuntijaroolissa niin se on musta tosi oleellista. Ja sitten eläinlääkärin ammattitaitoon kuuluu myöskin se, että osaa lukea sen hevosen eleitä ja tunnistaa sen tunteita ja myöskin niin kuin kunnioittaa niitä. Eli silloin, jos se tilanne on sille eläimelle jotenkin liian vaikea, niin miettii, että no onko tämä sellainen toimenpide, joka meidän täytyy nyt tehdä tässä hetkessä, voiko se odottaa, voidaanko vaikka rauhoittaa tai tehdä jotain muita asioita sitten, että sen eläimen olisi helpompi olla. Tämä oli nyt tämmöinen niin kuin palopuhe kollegoille suunnattuna, mutta ehkä mun mielestä ihan hyvä myöskin semmoinen, että eläimen omistaja tavallaan näkee sitä sieltä eläinlääkärin perspektiivistä myöskin. Sitten me päästäisiin tähän hevosen näkökulmaan, joka on se kaikista tärkein näkökulma. Ja hevosellehan siis kaikista tärkeintä on nämä 3 F, Friends, Forage ja Freedom, eli ystävät ja syöminen ja vapaus. Ja sille on luonnollista syödä ruohoa ja liikkua laumassa. Ja kaikki muu sille täytyy opettaa. Eli jostain se sen oppii. Toki ne oppii heti pikkuvarsasta ihmisten käyttäytymisestä paljon, että ei kaikki ole sellaista varmasti, että tietoisesti opetetaan, mutta jos ei sitä ajattele, että kaikki opetetaan, tulee opettaa tai kaiken ne oppivat, niin sitten ehkä helposti ajattelee niin, että se yksilö vaan on sellainen. Niin ei, se on todennäköisesti oppinut jostain ne käyttäytymismallit, mitkä sillä on. Ja ne oppii koko ajan, ihan jokaisesta ihmiskohtaamisesta oppivat joko jotain hyvää tai jotain huonoa. Tai toki voi olla ihan neutraali tapahtuma, jos ei sillä ole sille hevoselle sillä tavalla merkitystä. Ja sitten mä haluaisin edelleen alleviivata tätä, että yksikään hevonen ei ole tahallaan hankala, vaan ne ongelmat, joita tulee eteen, niin on joko motivaatio-ongelmia, kommunikaatio-ongelmia, tai sitten se eläin on kipeä tai pelokas. Eli oikeastaan aina, jos on joku hankala tilanne, niin mä yritän miettiä näitä 3 motivaatiota, kommunikaatiota tai sitten kipua siellä taustalla. Ja monesti, jos ei ole kipu- tai pelkotilanne, tai toki pelko voi olla myöskin kommunikaation puutetta, mutta jos ei ole sellainen tilanne, että se hevonen on kipeä ja se sen takia käyttäytyy jollain ei halutulla tavalla, niin sitten monesti se on kommunikaatio-ongelma. Ja tietysti joskus sitten vaikka hevonen ymmärtäisi, mitä siltä oletetaan, niin jos sillä on joku muu motivaatio, se haluaa mennä ystävien luokse tai sillä ei ole nyt just nälkä ja sitä yritetään ruoalla kouluttaa. No se hevosilla on yleensä kyllä aina nälkä, ei ole ehkä hyvä esimerkki, mutta joku näistä siellä taustalla on. Ja sitten kun me pyritään siihen, että me palkitaan sitä halutusta käytöksestä, niin me yritetään silloin terottaa sitä kommunikaatiota. Eli silloin yleensä toivotaan, että hevonen käyttäytyy rauhallisesti, ja sitten kun palkitetaan siitä rauhallisesta käyttäytymisestä, niin yleensä ne haluaa tehdä meidän kanssa yhteistyötä sitten lopulta. No, jos me jatketaan tätä hevosen näkökulmasta miettimistä, niin tässä seuraavassa diassa on potilaan haasteet eläinlääkärissä. Ja nämä on nyt nimenomaan mietitty sitten sieltä hevosen kannalta. Nämä 2 ensimmäistä, ahtaat tilat ja alustat, niin on ehkä semmoiset, mitkä on tuolla klinikka- tai sairaalaolosuhteissa.
ne haasteet ja sitten toki niin kuin tutkiminen ja lääkintähaasteet on sitten myös samalla tavalla tallikäynnillä läsnä. Ja lastaus on tietysti niin kuin iso haaste. Se on haaste sinne klinikalle tai sairaalalle mentäessä ja se on haaste myöskin siinä, kun hevonen on kipeä kotona ja sitten ehkä pitäisi lähteä eläinlääkäriin, niin se on semmoinen, mihin törmää koko ajan hevoseläinlääkärin työssä. Ja se on hevoselle tosi epäluonnollista olla siellä pienessä liikkuvassa kopissa. Ja sen kanssa pitäisi tehdä koko aika jatkuvasti töitä. Toki kilpahevoset on sillä tavalla hyvässä asemassa, että niillä tulee sitä semmoista jatkuvaa reissaamista ja ne tottuu siihen suurimmaksi osaksi, jolloin se on helpompaa, mikä näkyy tietysti vaikka ravihevosten kohdalla, että harvoin on sitten mitään lastausongelmia, mutta että nämä on semmoinen asia, mihin toivoisi, että hevosen omistaja panostaisi silloin, kun se hevonen on terve. Ja esimerkiksi Minna Thalbergin toimiva lastauskirja on siinä hyvä apuväline, jos sitä siihen haluaa sitten enemmän perehtyä. Ja sitten nämä samat haasteet, mitkä sitten liittyy lastaukseen, niin yleensä näkyy sitten myöskin pakkopilttuuseen menemisessä tai ylipäätään kiinni sitomisessa. Ja sitten hevosen näkökulmasta kaikki tämmöiset alustat, missä vaihtuu pinnat, kumimatot, kaivonkannet, märkä lattia, vaalle meneminen tai sitten tuommoinen ponikorke, joka meillä on tuolla Hyvinkäällä, johon ihan pikkupotilaat saadaan sitten vaikka hammashoitojen ajaksi vähän korkeammalle, niin on eläinlääkärin ergonomisempi asento. Niin ne on toki sitten haasteita myöskin hevosen näkökulmasta. Ja sitten jos mietitään tätä niin kuin ihan eläinlääkäritutkimusta, niin limakalvojen katsominen, auskultaatio, lämmönmittaus, ne on ne, mitkä siinä yleensä aina tehdään tämmöisessä perusyleistutkimuksessa. Ja niissä myös aika hyvin heti näkee, että onko se eläin yhteistyökykyinen vai ei, ihan ennen kuin ollaan edes edetty mihinkään lääkintään asti. Ja limakalvojen katsomista ja lämmönmittausta, joka sitten taas niin kuin myöskin, jos sitä on harjoiteltu, niin sitten myöskin helpottaa todennäköisesti rektalisointia, jos sellaiselle on tarvetta, esimerkiksi ähkyhoidon tai sitten jonkun tammatutkimusten yhteydessä. Sitten tietysti ontumatutkimukseen liittyen niin jalkojen ylhäällä ja alhaalla pitäminen, jotka sitten tietysti kengitysasioihin liittyy myös. Ja sitten lääkintähaasteista, niin pistämisongelmia tai pistospelkoja tulee vastaan kohtuullisen usein. Kaikki ne ei ole puhtaasti siihen neulaan liittyviä, osa on ihan niin kuin näitä, että jos olisi tavallaan näitä muita perustaitoja harjoiteltu, niin sen neula ei ole sitten mikään juttu. Mutta toiset hevoset sitten todella on jotenkin hypersensitiivisiä siihen neulaan myöskin, joka on sitten hankalampi juttu ja hankalampi tietysti myöskin harjoitella. Mietitään siihen sitten vielä tuolla jäljempänä jotain vinkkejä. Ja sitten suuhunlääkintä ja silmälääkintä on semmoisia, mihin varmasti niin kuin jokainen hevonen jollain tasolla törmää elämänsä aikana. Ja ne olisi tietysti kiva, jos niitä olisi pikkusen harjoiteltu ennen kuin on sitten oikea semmoinen tilanne. Varsinkin nuo silmänlääkinnät, niin jos perussilmähuuttelut onnistuu silloin, kun se hevonen on terve, niin sitten todennäköisesti, jos on joku kipeä silmäongelma, niin sitten se lääkintä on mahdollista, vaikka yleensä ei silloin kauhean kivaa, niin sitten kuitenkin semmoista, että jos siitä on jotain positiivisia kokemuksia aikaisemmin, niin sitten silmälääkintä onnistuu paremmin. Ja sitten mä ajattelin, että käydään näistä muutamia juttuja
juttuja läpi sitten vähän tarkemmin näissä perustaidoissa. Ja kaikista tärkein perustaito, että jos niin kuin mitään muuta ei hevoselleen opeta, niin olisi hyödyllistä opettaa se, että se hevonen osaa seistä paikallaan ilman, että se on sidottuna kiinni. Ja se nimenomaan pitäisi opettaa eikä pakottaa. Ja se on kyllä tosi vaikea taito myöskin opettaa, koska hevonen on siis pakoeläin ja sille on tyypillistä siis nopea kiihtyminen ja juokseminen ja liikkuminen. Ja se paikalla seisominen ei ole sille mitenkään helppo taito osata. Siinä on eri tapoja, millä sitä voi opettaa. Mä oon nyt eläinten kouluttajaopintojen myötä siirtynyt enemmän ja enemmän käyttämään kaiken maailman kohdetyöskentelyasioita, niin jotenkin se on helpompaa opettaa sillä tavalla esimerkiksi, että etujalat on jonkun targetin päällä, eli jonkun kohteen päällä, esimerkiksi auton jalkatilan matto tai tämmöinen ovimatto, niin se on semmoinen mikä mun mielestä helpottaa sitä opettamista. Ja siinäkin vahvistetaan tietysti rauhallista käytöstä. Toki sen voi opettaa myöskin tälleen jotenkin perinteisemmin aina sitten, jos hevonen liikkuu, niin siirtämällä sen siihen samaan lokaatioon uudestaan ja uudestaan. Siinä tietysti on vähän sitten se, että jos ajatellaan, että yritetään kertoa hevoselle, että sen pitäisi seistä paikallaan, niin siinä on niin paljon kaikkia muita käytöksiä, mitä se voi siinä samalla tehdä ja mikä sen motivaatio on sitten seistä, jos ei siihen ole mitään tavallaan palkintoa. Et toki voi niin kuin olla tämmöinen niin kuin rauhoittava pitkäkestoinen rapsuttelupalkinto, mutta jos se paikalla seisominen on tosi hankalaa, niin sitten mä kyllä miettisin sitä ihan kouluttamisen näkökulmasta ja vahvistaisin nimenomaan tämmöistä niin kuin rauhallista lepposta käytöstä, jolloin kun sitä on vahvistettu rauhallisessa tilanteessa ja sen hevonen osaa hyvin, niin sitten voi olettaa, että vaikeammassa tilanteessa se saattaa onnistua niin kuin kohtalaisesti. Et tuskin ihan täydellisesti, mutta et jos sitä on kovasti vahvistettu. Ja tämä on semmoinen, että sitten auttaa esimerkiksi siihen, että osaisi seistä paikallaan trailerissa tai jossain tämmöisissä hankalammissa tilanteissa, missä pitää hetken aikaa odottaa. Niin olisi tosi hyödyllinen taito hevosten osata. Ja sitten toinen tämmöinen perustaito, mikä ihan jokaisen pitäisi osata, on sitten riimun paineesta eteenpäin liikkuminen ja sitten riimun paineelle myötääminen päätä laskemiselle. Niin kuin, että laskee päätä, kun tulee riimuun painetta. Ja tämmöiset taidot olisi niin kuin edellytykset sille turvalliselle kiinni sitomiselle. Eli jos hevonen ei tiedä, että kun otetaan narusta eteenpäin ja niskaan tulee paine, niin siitä kuuluu liikkua eteenpäin, niin sitten on kyllä vaarallista sitoa hevosta myöskin kiinni, kun vetopaniikin mahdollisuus on kuitenkin näillä aika suuri. Monesti huomaa, että hevonen seuraa esimerkiksi ihmisen liikettä ja sillä tavalla osaa olla talutettavana, mutta sitten jos ihminen seisookin paikallaan ja pyytää riimun paineesta eteen, niin sitten hevonen ei yhtäkkiä tiedäkään yhtään, että mitä siltä halutaan. Ja sitten ne ongelmat näkyy just nimenomaan vaikka pakkopilttuuseen tai traileriin menemisenä, jolloin ihminen ei sitten enää pääsekään kävelemään eteenpäin, vaan hevosta oletetaan, että hevonen jostain merkistä kävelisi eteenpäin. Ja sitten myöskin, jos osaa myörätä riimupaineelle alaspäin, niin sitten on helpompaa sitten esimerkiksi lääkintäsilmä- tai suuhunlääkintätilanteissa niin pyytää sitä hevosen päätä tutulla merkillä alaspäin, jos se nostaa sitä ylöspäin. Ja tässä mulla on sitten kuvasarja pään pitämisestä käsien välissä.
joka olisi musta sit seuraavaksi tärkein taito. Eli se, että hevonen antaa koskea päähän ja pitää sen rauhallisesti paikallaan ensin ja sitten niin, että ihminen voi liikutella päätä myöskin eri suuntiin, sivulle ja ylös ja alas ja hevonen rennosti seuraa ihmisen käsiä. Ja tässä toki on tärkeää se, että ei oleta, että se onnistuu heti, vaan yrittää ensin tehdä niin pienesti, ihan vaikka vaan viedä kädet lähelle ja sitten joko negatiivista vahvistetta eli paineen poistoa käyttäen ottaa kädet kauemmaksi tai sitten tietysti jos positiivista vahvistetta osaa näppärästi käyttää, niin se merkitsee sille eläimelle yleensä paremmin, että mitä käytöstä halutaan vahvistaa. Ja sitten nimenomaan myös eri päin käsien pitäminen niin, että voidaan sitten ottaa esimerkiksi alempaa turvasta kiinni, niin kuin täällä on alakulmassa kuva, jossa katsotaan limakalvoja, tai sitten voidaan viedä kädet tuonne ylemmäksi ja sitten kosketella ja availla silmäluomia, joka sitten auttaa siihen silmän mahdolliseen lääkintään, joka joskus tulee ehkä eteen, niin, ja sitten silmiä voi tietysti myös joutua huuhtelemaan esimerkiksi kesällä kärpäskautena. Sitten tämä lämmönmittausasia on semmoinen, mitä näkee tuolla niin kuin sitten taas sairaalaolosuhteissa, jossa sitten siihen yleistutkimukseen rutiinisti kuuluu sen lämmön seuranta. Ja toki sitten toisissa sairauksissa myös omistaja kotona joutuu seuraamaan lämpöä. Ja käsittääkseni jollain sitten tämmöisillä niin kuin isommilla talleilla se on rutiinina, että otetaan aamulämmöt, mikä on tosi hyvä. Silloinhan se eläin siihenkin asiaan tottuu, mutta yllättävän hankalaa tämä tuntuu monelle hevoselle olevan. Ja ehkä nimenomaan semmoista, että eihän se mittari niin kuin siellä takapuolessa kamalalta niin kuin tunnu, sehän on tosi pieniä ja ei ole mitenkään varmasti sillä tavalla epämukavaa, mutta ehkä vaan se tilanne, varsinkin jos sitä häntää yrittää väkisin nostaa ylös, niin sitten monestihan se hevosen reaktio on se, että se painaa sit sitä takapuolta alas ja häntää koipien väliin. Mutta sen sijaan, jos sitä sitten lähestyisi tuolla tavalla, niin kuin tuossa kuvassa on yrittänyt demonstroida, että rapsuttelee sieltä aika voimakkaastikin sieltä hännän tyvestä, niin sitten se häntä yleensä lähtee nousemaan ylöspäin. Ja tähänkin sitten, jos yhdistää vielä positiivisen vahvisteen, niin yleensä saa aika nopeasti sellaisen hevosen, joka ihan mielellään antaa lämpöä mitata. Toki sitten ehkä ei kannata käyttää liian hyvää palkintoa, ettei niistä ala tulla sellaisia, että ne tulee takapuoli edellä vastaan ja pyytää kuumeen mittausta. On jotain muitakin juttuja, mutta ihan rapsutuspalkinnolla saa kivasti sen kuumeen yleensä mitattua. Ja sitten jalkojen käsittely, joka tietysti sitten on myöskin kengityksen edellytys, tai jalkojen kavioiden vuolu ja kengityksen edellytys, niin sitä nostamisen suuntaa, eli toki niin kuin kotkatessa kengittäjätkin nostaa tuonne eteenpäin, mutta ontumatutkimuksessa sitten taivutuksissa jalat nostetaan aika ylöskin ja sitten pitäisi pitää jonkun aikaa. Niin se olisi ihan hyvä semmoinen asia, että sitä sitten terveelläkin hevosella kokeilisi, että onko se ihan ok, että niitä jalkoja saa nosteltua ongelmitta joka suuntaan, niin sitten jos joku jalka on kipeä, niin sehän on tietysti yleensä eivät halua pitää sitä jossain tietyssä asennossa, mutta se helpottaa sitä diagnostiikkaa varmasti noiden ontumalääkärien kantilta, kun se olisi niin kuin ikään kuin totutettu siihen käsittelyyn, että se on ok silloin, kun on terve. Ja sitten tämmöinen vinkki vitonen klippauksesta, jos se on hevoselle hankalaa, niin toki sen niin kuin asteittainen siedättäminen ja vastaehdollistaminen, jotka on nyt taas eläinten koulutustermejä semmoisille kuulijoille, mutta joskus se karvan leikkuri itsessään on kova ääninen ja
sillä tavalla inhottavampi, niin sit voisi ajatella esimerkiksi välivaiheena sähköhammasharjan käyttämistä, jos on huomattavasti pienempi ääni ja pienempi tärinä, niin voi päästä alkuun helpommin kuin sitten ihan tuommoisen klipperin kanssa. Sitten tämä hoidon onnistuminen tietysti kokonaisuudessaan riippuu siitä, että miten se lääkitseminen kotona sujuu. Eli sen takia myöskin niin kuin eläinlääkärin näkökulmasta niin sillä on iso merkitys, mitä siellä eläinlääkärikäynnillä tapahtuu. Että jos se hevonen siellä esimerkiksi pelkää paljon silmien tutkimista, niin sitten se todennäköisesti vaikeutuu se silmien lääkintä siellä kotona. Ja sitten taas, jos siinä saadaan jonkunnäköinen mukava mielleyhtymä tai edes jotenkin kohtalainen tai neutraali mielleyhtymä sille eläimelle, niin sitten sen omistajan on helpompi lääkitä kotona. Ja toki niin kuin nämä perustaidot, mitä äsken katsottiin tuossa, pään pitäminen paikalla ja pään laskeminen ja huuli- ja silmäluomien käsittely niin on oleellisena osana sitten siellä, että miten se lääkintä sujuu. Pistämisen perustaitona ajattelisin olevan niin kuin isona osana sen paikalla seisomisen ja tietyllä tapaa myöskin tuommoisen epämukavuuden sietäminen. Eli jos on jotain sellaista niin kuin vähän inhottavaa toimintaa, niin kuin vaikka voisi ajatella jotain niin kuin jalan ylhäällä pitämistä, että jos hevonen oppisi tavallaan semmoisen konseptin, että nyt musta tuntuu vähän hankalalta, mä yritän ehkä ottaa vähän tätä jalkaa pois tai heiluttaa, ja sen sijaan, että ihminen niin kun sitten vaan sinnikkäästi pitäisi siitä jalasta kiinni, niin oppisikin kuuntelemaan, lukemaan sitä hevosta ja ehkä ei ihan heti päästä irti, kun hevonen vähän heilahtaa, vaan pitää hetken aikaa kiinni ja just sillä hetkellä, kun hevonen rennosti seisoo paikallaan, niin sillä hetkellä sitten päästäisikin sen jalan hetkeksi irti ja antaisi hevoselle pienen tauon. Eli pyrkisi kuuntelemaan niitä pieniä merkkejä, mitä sillä hevosella on sanottavana. Ja sitten tosissaan se eläinlääkärin rooli on suuri siinä, mitä siinä tutkimuksen aikana tapahtuu, että vaikeutuuko se lääkintä kotona vai helpottuuko se. Ja tämä käytös sujuvaksi dia niin on nyt sitten ehkä tämmöistä niin kuin eläinten kouluttaja, slangia ja tämä ajattelin tässä ottaa esille sen takia, että sitä, mitä taitoa nyt ikinä opetetaankaan, niin on tärkeää opettaa siellä kotona, mutta sitten toisaalta sitä on myös tosi tärkeää yleistää eri ympäristöihin, että se, että hevonen osaa tosi hyvin kotona, niin ei välttämättä tarkoita, että se sujuu sitten jossain sairaalaolosuhteissa, mutta se ihan varmasti helpottaa sitä hevosta, kun sitten jotain asiaa on siellä kotona harjoiteltu ja on siellä tehty tutuksi. Ja ylipäätään kouluttamista, niin olisi, jos joku asia ei onnistu, tai vaan, että haluaa opettaa hevoselle jotakin, niin ajattelisi sitä hetken sen hevosen näkökulmasta ja sitten miettiä, että miksi se ei ehkä toimi niin kuin itse haluaa. Ja sitten ihan jokainen voisi kokeilla oman hevosensa kanssa näitä muutamia perustaitoja, mitkä tässä on tullut ilmi, vaikka se riimun paineesta eteenpäin käveleminen, että osaako se ne. Eli testata ihan, että ei itse liikuta jalkoja ja pyytää hevosta riimusta eteenpäin ja katsoo, että onko se hevoselle tuttu merkki vai osaako se hevonen ehkä vaan seurata ihmisen liikettä, jolloin sen jokapäiväinen elämä ehkä onnistuu, mutta sitten ehkä joku tämmöinen niin kuin oleellinen taito puuttuu. Ja
nykyään tosissaan itse enemmän ja enemmän hyödynnän tätä niin kuin kohdetyöskentelyajatusta ja palkitsen ruualla, koska myös se hevosen oma-aloitteisuus lisää turvallisuutta. Mutta sitten on myös tärkeää opettaa hevosille ja niin kuin muillekin meidän kotieläimille niin tämmöinen ajatus, niin kuin, että kun kestät tätä epämukavuutta hetken, niin sitten pääset pois ja ehkä siitä seuraa vielä jotain hyvää. Ja kaikista hankalimpien potilaiden kanssa niin hyödynnän tämmöistä starttinappula-ajatusta. Ja se ei nyt ehkä ole niin kuin tämän luennon aihe ollenkaan, mutta ihan vaan semmoisena niin kuin, informaationa, että sen kanssa, että kysytään, että koska se eläin on valmis siihen seuraavaan toistoon, niin voidaan tehdä aika inhottaviakin asioita, ja ne suostuu yllättäen aika epämukaviinkin juttuihin, kun ne saa itse päättää, koska se alkaa. Toki ei toimi aina, eikä kannata kysyä, jos on joku asia sitten ihan pakko tehdä jollain tietyllä sekunnilla niin, että siinä ei ole aikaa. Mutta sellainen työkalu, mitä nykyään kyllä käytän hankalimpien pelkopotilaiden kanssa. Ja koen, että se on hyödyllinen. Sitten hevosen näkökulmasta ja kouluttamisesta käytännössä niin ajattelin hypätä tähän ruoalla palkitsemisen haasteisiin, semmoisiin asioihin, mihin olen törmännyt tuolla käytännössä. Eli monesti sitten ruoalla ei haluta palkita, koska ajatellaan, että hevosista tulee kiihtyneitä ja purevia ja turhautuneita. Ja se on mahdollista, kyllä. Ja paras ikään kuin selitys siihen, minkä mä oon kuullut, että miksi näin käy, esimerkiksi helpommin kuin koirilla, niin kuin liittyy siihen sen hevosen luontaiseen käytökseen. Eli kun se on laiduntaja ja se ruokailee suurimman osan vuorokaudesta, niin sillä ei ole semmoista luontaista toleranssia turhautumiseen, mikä on sitten esimerkiksi saalistajilla, jos ajatellaan jotain koiria ja sen esi-isiä, jotka sitten, kun ne ruokailee, ne saalistaa ja nehän ei onnistu saamaan sitä saalista joka kerta. Eli se on niille, niille sisäänrakennettua se, että joskus sain sen ruoan, kun yritin, joskus en saanut ruokaa, mutta hevonen ei, vaan se ruoka on sillä koko ajan tarjolla. Se on musta niinku semmoinen itselleni niinku looginen selitys siihen, että minkä takia se ruoalla palkitseminen voi olla sitten enemmän hankala juttu. Ja se ei ole sen menetelmän vika, vaan se lisää sen kouluttajan haastetta, mikä ehkä täytyy ottaa haasteena, eikä sitten semmoisena, että no ei hevosia kannata kouluttaa ruoalla, koska voi käydä näin, että ne turhautuu helposti, vaan sitten miettiä sitä, että mitä voitaisiin tehdä, että sitä turhautumista vähennettäisiin. Ja ylipäätään niin kuin semmoinen asia, mikä sitten on kiva, että se ruoan käyttäminen lisääntyy, mutta sitten kuitenkin pitäisi miettiä, että välttäisi tämmöistä houkuttelua, eli sitä, että on ruoka kädessä tai jossain kupissa ja kolistellaan ja tule tänne päin, saadaan hevonen vaikka pakkopilttuuseen. Tai sitten, että syötetään samaan aikaan jotain hämätäkseen ja sitten pistetään neulalla. Silloin se saattaa yllättyä se hevonen tai ylittää niin kuin rajan ja sitten pelästyy yhtäkkiä, että onkin joutunut johonkin ahtaaseen paikkaan, niin silloin voi tulla vaaratilanteita. Ja se, että olisi järkevämpää käyttää sitä ruokaa niin, että se hevonen ensin tekee jotain haluttua ja sitten siitä palkataan.
Ja äänimerkki on siis sitä varten olemassa. Se on ikään kuin valokuva siitä tilanteesta, että tällaista käytöstä mä haluan. Että se on musta semmoinen, niin kuin, että ikään kuin sä ottaisit valokuvan, sulla on mielikuva siitä, että mitä sä haluat, että se hevonen käyttäytyy, ja sitten kun se alkaa käyttäytyä yhtään sen suuntaisesti, niin käyttää äänimerkkiä valokuvan merkkaamaan, että okei, tällaisen jutun mä haluan, että sä teet. Ja sitten se äänimerkki tarkoittaa siis sitä, että se ruoka on tulossa. Ja se ruoan on seurattava aina sitä äänimerkkiä. Että nyt olen törmännyt myöskin tilanteisiin täällä eläinlääkintäpuolella, että omistaja käyttää äänimerkkiä, mutta ei palkitse, vaikka ehkä kotona palkitsisi, mutta sitten kuitenkaan niin kuin eläinlääkärissä ei palkitse. Se, mitä siellä taustalla sitten on, että onko, että ei sitten kehdata käyttää ruokaa, vai niin kuin, onko ymmärretty se äänimerkki sitten kuitenkin jotenkin väärin, en tiedä, mutta semmoiseen mä oon nyt törmännyt, että käytetään äänimerkkiä merkkaamaan, että okei, tämä on se käytös, mitä mä haluan, mutta siihen se ei toimi, eli silloin se eläin turhautuu todennäköisesti enemmän, varsinkin jos silloin on opetettu, että äänimerkki merkitsee sitä, että se on tehnyt oikein, ruoka on tulossa, ja sitten näin ei toimitakaan, niin ei niin. Ja joskus voi tosissaan hevosten kanssa, varsinkin pelkäävien hevosten kanssa, niin hyvin riittää se, että ottaa paineen pois, että ottaa itse askeleen taaksepäin. Ja se voi olla jopa suurempikin palkinto pelkäävälle eläimelle, että eläinlääkäri menee kauemmaksi kuin se, että eläinlääkäri tulee lähemmäksi ja antaa ruokaa. Ja toki siinä tunnetila on erilainen, että ruoalla palkitsemisessa tavoitellaan sitä, että se eläin on itse aktiivinen ja innostunut ja kokee mielihyvää siitä tilanteesta. Ja sitten taas se, että jos otetaan paine pois, niin silloin siellä yleensä on helpotuksen tunne. Selvisin nyt toi ikävä ihminen, joka pistelee mua neulalla, lähtee kauemmaksi. Mutta jos tilanne on se, että on jo ikävä ihminen, joka pistelee neuloilla, niin silloin toki sitä kannattaa hyödyntää ja antaa sille eläimelle enemmän tilaa. Sitten muutama sananen tästä rankaisun ongelmista. Se on jotenkin kauhean luontaista meille ihmisille niin kuin kieltää ja estää ja tehdä asioista hankalia. Ja se on ihan ymmärrettävääkin, kun on, niin kuin, on vieraassa paikassa eläimen kanssa ja se käyttäytyy, miten käyttäytyy, niin se on toki semmoista, että itselle varmaan tulee siitä niin kuin häpeän tunnetta ja sitten sitä yrittää toki niin kuin rankaisemalla sitä eläintä niin jotenkin saada hallintaan sitä tilannetta, mutta yleensä olisi parempi vaan olla passiivinen ja rauhallinen, koska se rankaisu lisää sen eläimen pelkoa ja kiihdyttää sitä, ja se myös lisää todennäköisyyttä aggressiiviselle käytökselle. Ja sitten pahimmassa tapauksessa, jos rankaisua käyttää jatkuvasti, ei koskaan kerro sille eläimelle, mitä siltä halutaan, vaan aina vaan rankaisee ei-toivotusta käytöksestä, niin se vaipuu opittuun avuttomuuteen. Mä en nyt sitä termiä avaa tässä sen tarkemmin, mutta hevosilla se on yllättävän yleistä. Et kun alkaa seurata eläimiä, niin se voi ollakin niin, että ne on ihan hereillä ja korvat hörössä ja katselee ympärilleen ja sitten alkaa staasata kaulasuonta, niin näyttää siltä, kun menisi jotkut verhot silmien eteen ja korvat on ihan liikkumatta ja koko eläin on ihan liikkumatta sen aikaa, että pistää neulalla. Sehän on meidän eläinlääkäreiden mielestä kauhean näppärää, sellaiset eläimet. Ne ei vastustele mitään tutkimuksia, mutta se on kuitenkin sen eläimen kannalta niin kuin ihan äärimmäinen stressitilanne. Että itse ainakin toivoisin, että näkisin sellaisia eläimiä vähemmän. Ja se rankaisu ei tosissaan kerro sille eläimelle, kuinka se halutaan toimivan. No sitten, mitä ratkaisuehdotuksia mulla tähän sitten ruoalla palkitsemisen ongelmiin olisi?
Että voitaisiin ehkä kuitenkin kertoa sille hevoselle, että tämä olisi ihan ok. Ja hevoselle on kuitenkin tosi luontaista syödä. Se ruoka on monesti tosi hyvä palkinto. Niin sitten, jotta vältettäisiin sitä turhautumista, niin otettaisiin vähempiarvoinen ruoka, käytettäisiin heinää tai heinäpellettejä, jotain tämmöistä niin kuin ei niin maukasta, että ei lähdetä millekään omena, porkkana, leipälinjalle heti, että säästettäisiin ne paremmat palkat sitten johonkin tosi vaikeisiin tilanteisiin. Toki se on aina eläimestä kiinni, mikä kellekin on minkäkin arvoinen palkka, eli ei voi suoraan olettaa, että no kaikki hevoset tykkää eniten porkkanasta, vaan sitten sitäkin pitäisi kokeilla, että mikä on kenenkin yksilön preferenssi. Ja sitten mitä enemmän se olisi semmoista niin kuin pitkäkestoista pureskeltavaa tai nuoltavaa, niin sitä parempi, koska semmoinen pitkäkestoinen syöminen laskee sitä vireystilaa, eli heinä voisi olla ihan hyvä palkinto myöskin. Ja sitten semmoinen, koirillehan on niitä semmoisia nuolumattoja, niin niitä voisi käyttää ja laittaa sitten jotain vauvojen kaiken maailman eri makuisia hedelmäsoseita semmoiseen nuolumattoon ja sitten sellaistakin käyttää. Ja sitten on tietysti nämä kaiken maailman likitkivet erikseen, että jos on sitten semmoinen hevonen, joka niistä innostuu, niin nekin voisi toimia hyvin ja usein toimiikin, mutta sitten sellaisille, jotka ei niistä innostu, niin sit voi itse myös kehittää eri makuja noiden nuolumattojen avulla. Ja sitten rapsutus toimii siis palkkiona, mutta myös semmoisena niin kuin yleisenä rentouttajana, eli että kyllä mä tosi paljon käytän sitä, en niinkään semmoisena, että nyt teit oikein, nyt mä hetken rapsutan. Silloin, jos on tosi kutiseva hevonen, niin ehkä toimii, mutta et rapsutus ylipäätään semmoisena, että jos on joku vähän hankala tilanne, mihin niin kuin toivotaan, että halutaan kestoa ja nyt se eläin malttaisi olla siinä, niin sitten rapsuttaa ja tosissaan ihan silleen tosi voimakas rapsutus, että ei semmoista sivelyä, vaan voimakasta rapsutusta, niin se voi myöskin vähän hämätä sitä tietyllä tapaa. Ei ole tarkoitus taas yllättää, ei sillä tavalla, että rapsutetaan ja sitten joku äkkiä tökkää neulalla, vaan siinäkin kannattaa kyllä tehdä sillä tavalla, että nipistää ja rapsuttaa ja nipistää ja rapsuttaa, mutta just silloin, kun vaikka laittaa neulaa, niin sitten voi rapsuttaa vähän kovempaa, niin sitten se neulan pisto ei ehkä tunnu niin ikävältä. Ja sitten musta tuntuu, että tästä taputtamisesta, hevosten niin kuin taputtamisesta on jauhettu niin kuin aina, että se ei ole niille miellyttävää, mutta silti sitä tosi paljon näkee, että ihmiset käyttää. Ja sitten mikä tässä nyt on ehkä toistunut tosi monta kertaa tässä luennossa, mutta että jos nyt jotain jää mieleen, niin jäisi se, että vahvistetaan rauhallista käyttäytymistä. Eli jos hevonen niin kuin härvää ja häsää ja on turhautunut ja haluaa ruokaa, niin silloin ei ala mikään toiminta. Että aina vaan rauhallisessa mielentilassa saa ruokaa. Se olisi niin kuin tämmöinen lähtökohtainen. Eli sitten jos tuntuu, että on liikaa kaikkea, niin sitten on ehkä parempi pitää tauko ja miettiä, että millä ympäristön muokkauksilla saataisiin sitä eläimen vireystilaa laskettua, että saataisiin ehkä toimenpide tehtyä. Nyt me ollaan jo muutaman minuutin yli, mutta kun aloitettiinkin aika paljon jäljessä, niin ajattelin vielä kuitenkin sanoa tästä piikkikammosta muutaman sanasen lopuksi. Eli aina olisi parempi, että pystyttäisiin ennaltaehkäisemään tilanteita ja valmistelemaan se hevonen niihin eläinlääkärikäynteihin, että ei tulisi mitään yllätyksiä ja ei muodostuisi tämmöisiä eläinlääkäri- tai piikkikammoisia hevosia, vaan saataisiin ehkä niistä ainakin semmoisia neutraalisti eläinlääkäriin suhtautuvia. Toki voi aina olla niin, että on joku semmoinen kipuasia, johon sitten yhdistyy se eläinlääkäri ja tulee joko eläinlääkäri tai sitten pistoskammoa.
mutta sen mä niin kun tähän haluaisin vielä jotenkin tähdentää, että se on aina opittua. Se on aina jostain tapahtumasta niin kuin lähtöisin. Ja se pelkoehdollistuminen siihen pistokseen tai eläinlääkäriin niin voi tulla kerrasta. Joskus se on tosi niin kuin tavallaan henkilökohtaista, että se liittyy vaan johonkin yhteen eläinlääkäriin, se eläinlääkärikammo, mikä on tietysti kauhean näppärää, että sitten voi pyytää toista eläinlääkäriä, mutta sitten jos on yhteen jo tullut kammo, niin sitten ehkä vielä paremmin koettaisin valmistella sen eläimen niihin tilanteisiin, että sitten se ei lähtisi yleistymään eri ihmisiin. Ja sirutuksen niin kun osuutta olen miettinyt näissä piikkikammoissa, koska joskus on sellaisia nuoria hevosia, joille ei ole tehty niin kuin eläinlääkärin toimesta mitään, mutta ne on kuitenkin sirutettu varsana. Ja mikä sen osuus sitten on tässä piikkikammon tai piikkipelon niin kuin syntymisessä, todennäköisesti aika suuri. Se voi olla ehkä ensimmäinenkin kerta, kun se varsa otetaan kiinni ja pidetään väkisin ja sitten laitetaan se siru ja se tuntuu inhottavalta. Ja sitten se voi olla, että se varsa jää sitten pitkäksi aikaa ilman mitään käsittelyä tai tavallaan sen tilanteen purkua. Että jos täällä joku tunnistaja kuuntelee, niin voisi ehkä yrittää sinne piireihin myös viedä jotain tietoa ja jotain käytäntöjä sitten, että miten sitä asiaa voisi ihan siellä hevosen elämän alkumetreillä niin ajatella ottavansa huomioon. Ja mä käytän tässä piikki- tai eläinlääkäripelkosten hevosten kanssa sellaista, että jo ennen kuin mä pistän, niin mä pyrin siihen, että mä vahvistan sitä rauhallista käyttäytymistä ja paikalla seisomista. Et esimerkiksi siinä tilanteessa, kun tekee yleistutkimusta ja stetoskoopilla kuuntelee, niin siinä eläinlääkäri voi tehdä jo paljon sen eteen, että jos hevonen on rauhaton, niin juuri sillä hetkellä, kun se seisoo paikallaan, niin sen sijaan, että nyt haluaisi kuunnella, että lyökö se sydän siellä nyt ihan niin kuin pitää, niin ottaakin sen stetoskoopin pois. Ja sitten hetken päästä laittaa sen uudelleen. Ja taas jos hevonen on rauhallinen, ottaa stetoskoopin pois. Ja muutaman kerran vahvistaa sitä, että no, kun sä seisot rauhallisesti, niin mä en purista sua tai paina sua taas stetoskoopilla tänne kainaloon. Niin se voi olla, että ihan jo sellaisella pienellä asialla, niin sitten se itse pistäminenkin on helpompaa. Et varsinaisesti sitten ei ole ehkä aina kysymys siitä neulan pistoksen kammosta, vaan ihan siitä, että se eläin ei pidä, että siihen kosketaan ja lähtee siitä liikkumaan. Ja ne oppii ihan äärettömän jotenkin mahtavasti. Ja sitten sekä eläinlääkäri että omistajan toimesta niin hevosten niin rauhoittelevien signaalien ensinnäkin opiskelua, että mitä ne on ja miten niitä tarkkailla. Kipuilmeet ja tällaiset on hyvin eläinlääkäreiden hallinnassa, mutta ehkä näistä rauhoittelevista signaaleista voisi vielä enemmän olla oppia. Ja sitten eteneminen siihen hevosen tunnetila huomioiden. Että harvoin mitkään tapahtumat käy sillä tavalla, että no sit ihan yhtäkkiä tapahtuu jotain, vaan kyllä se hevonen näyttää epämukavuuden merkkejä jo paljon ennen sitä, kun sitten tapahtuu joku isompi reaktio. Niin jos ymmärtäisi sitten rauhoittaa tahtia tai edetä jotenkin toisella tavalla, jos hevosella tulee stressieleitä ja ottaa ne huomioon. Ja sitten varsoilla siis monesti toimii niin kuin tämmöinen voimakas rapsutus ihan sitten palkintona ja aikuisilla hevosilla sitten usein ruoka. Toki se, mikä toimii kellekin palkintona, niin se on aina siitä eläinyksilöstä kiinni, eli me ihmiset ei voida päättää, että no nytten mä
päätän, että mä rapsutan tätä hevosta, niin se rauhoittuu. Että jos se näyttää siltä, että se hevonen ei pidä siitä kosketuksesta, niin toki se ei ole sille silloin palkinto, eikä sitä kannata käyttää. Ja myöskin se, että jos hevonen ei pidä jostain ruuasta, niin ei se sitä silloin auta syöttää, että sekin kannattaa olla aina joitain vaihtoehtoja myöskin. Toki ideaalitilanteessa hevosen omistaja tuntisi hevosensa ja sen mieltymykset, ja sillä tavalla osaisi sitten ohjata, että mikä on sopiva palkinto, mutta se voi olla myös aina tilannekohtaista, ja sitten se eläin tosissaan määrittää sen, että mikä on se palkinto missäkin tilanteessa. Ja jos se pelko on tosi voimakasta, niin ruoka ei usein maistu, eli silloin se voi olla siellä taustalla. Ei välttämättä se, että se ruoka ei toimisi vahvisteena, jos se eläin olisi jossain toisessa tilanteessa, mutta jos on niin pelottava tilanne, niin silloin kannattaa kyllä käyttää sitten negatiivista vahvistetta, eli paineen poistoa, eli sitä, että kun eläin käyttäytyy niin kuin toivotusti on, niin eläinlääkäri menee kauemmaksi ja toistaa sitä sitten niin kauan, että ehkä päästään lähemmäs tai sitten jopa käyttämään positiivista vahvistetta. Että eläimen tunnetila muuttuu ja sitten myöskin muuttuu se, että minkä eläin kokee palkitsevaksi. Ja tässä olisi niin kuin ihan tämmöinen kaavakuva sitten yksinkertaisuudessaan, mikä liittyy myöskin tuohon, että jos jatkuvasti syöttää, niin silloin voi käydä niin, että se ruoan tulo esimerkiksi alkaa ensin ja sitten tulee nipistys tai pistos, jolloin sitten yhdistyykin ihan päinvastaisesti kuin mitä ollaan ajateltu, niin yhdistyykin sitten siihen, että se ruoka muuttuu niin kuin ennakoivaksi merkiksi siitä, että on tulossa pistos. Ja tämmöisiäkin on tullut vastaan, eli eläin on ihan normaalisti käyttäytyvä, kunnes omistaja kaivaa porkkanan taskusta ja sitten alkaa pelottaa. Eli silloin siitä porkkanasta on tullut ennakkomerkki siihen, että kohta alkaa tapahtua jotain ikävää, jolloin se ei sitten tietenkään enää toimi palkkana. Mutta sitten tämäkin yksilö, jolla oli tapahtunut tällä tavalla, niin kun sen asian huomasi, että okei, no laitetaanpa porkkanat pois ja otettiin joku toinen palkinto, alettiin koulutus alusta, niin sitten päästiinkin ihan mukavaan lopputulokseen. Eli on tärkeää aina, että se epämiellyttävä asia alkaa ensin, hevonen huomaa, että jotain tapahtuu, nyt nipistellään ja sitten sitä seuraa palkkio. Tässä nyt on tässä porkkana, mutta toki voi olla joku muukin palkkio. Eli se tunne siirtyy taaksepäin tässä käytösketjussa. Se on kouluttamisen perusperiaatteita. Eli kun johonkin epämiellyttävään lisätään jotain miellyttävää, niin silloin siitä epämiellyttävästä alkaa pikkuhiljaa tulla myöskin miellyttävää. Tämä olisi semmoinen, mikä olisi hyvä pitää kouluttaessa mielessä. Ja sitten semmoinen niin kuin tähän pistoskoulutukseen vielä, että missään tapauksessahan ei ole siis ok pistää sitä hevosta neulalla ikään kuin huvikseen harjoittelumielessä. Eli eläinlääkäri on se, joka pistää neulalla ja oikeassa toimenpiteessä, että nekin semmoiset potilaat, jotka on piikkipelkoisia, joita mä käyn kouluttamassa, niin mä en koskaan pistä niitä oikeasti neulalla ennen kuin on oikeasti sellainen tilanne. Se on kyllä ihan tämmöinen niin kuin eläinsuojelullinen asia, että ei voi tökkiä neulalla ikään kuin vaan harjoitellakseen asiaa. Että sit voi miettiä, että jotain sellaista, joka sitten että jos on oikeasti semmoinen eläin, joka tuntee sen pistoksen ikävänä, toki sit voi eläinlääkäri esimerkiksi puuduttaa sitä ihoa ennen sitä pistosta, jos on muuten harjoiteltu, että osaa seistä paikallaan ja sietää sen paineen siinä kaulassa, kun staasataan. Mutta siis voi käyttää jotain tämmöistä kynää tai sitä konusta tai sitten jotain rautalangan pätkää, joka niin kuin
tekee sitten semmoisen niin kuin pistemäisen nipistyksen, mutta ei lävistää ihoa neulalla. Eli sellainen harjoittelu ei ole ok ollenkaan. Ja monesti sitten vaikka se eläimen omistaja niin kuin kuinka kouluttaisi sitä eläintä siihen pistokseen, niin se on kuitenkin eri asia sitten, kun eläinlääkäri tulee pistämään. Eli silloin olisi hyvä, että sillä eläinlääkärilläkin olisi taitoja sen asian ratkaisemiseksi, koska sitten ihan niin kuin pelkästään niin kuin tavallaan sitä, että voi harjoitella tukitaitoja, paikalla seisomista, kiinni sidottuna olemista, riimunpaineelle myötäämistä, sitä staasaamista, niin kuin kaulan nipistelyä ja siihen sit mukavan asian liittämistä ja yleistää sitä eri ihmisiin. Ne on niin kuin hyvät perustaidot, jos on semmoinen, joka pelkää sitä pistosta, mutta sitten ihan se varsinaisesti se eläinlääkäri, joka tulee sit pistämään neulalla, niin se on kuitenkin aina vähän eri tilanne, niin silloin olisi hyvä, että eläinlääkärillä olisi myöskin siihen taitoja. Ja tässä on hyvä, että olisi äänimerkki käytössä, mutta se ei ole tietysti mitenkään pakollista. Se merkkaa aina niin kuin vähän tarkemmin sen hetken, mutta vaikka olisi sitten jatkuva syöttäminen tai joku nuolumatto tai likitkivi, niin siinäkin olisi tosissaan tärkeää se ajoitus, että se ikävä asia alkaa aina ensin ennen kuin sitten se ruoka tulee sen hevosen saataville. Ja sitten kun ikävä asia loppuu, niin toki ruokakin kannattaa silloin ottaa sitten tauolle, niin se yhdistää se hevonen sen siihen paremmin. Sitten enemmän voisi käyttää tämmöisiä tukivalmisteita. Meillä on Suomessa aika vähän sitten saatavilla. On tämä niin kuin tämmöinen rehuun sekoitettava sylkene, joka on niin kuin pitkäkestoisempi, olisi hyvä aloittaa muutama päivä ennen. Että jos hevosella on joku haastava tapahtuma tulossa, niin tästä on kyllä hyötyä. Itse mä oon käyttänyt tätä sylkeneä silloin, kun mun hevoset reissaa vaikka jonnekin kurssille. Se ei toki toimi silloin, jos on kilpahevonen, koska tässä on asioita. Mutta jos nyt menee niin kuin itse menen, etten mene kilpailuun, vaan mene kurssille, niin sitten aloitan kyllä omille hevosilleni tämän sylkenen edellisenä päivänä. Se auttaa siihen, ei ehkä niin, että ne niin käyttäytyisi eri tavalla siellä niin kuin tilanteissa, mutta ne selvästi syö enemmän. Eli sitten heinämäärä, minkä ne syö, niin pysyy suunnilleen samana kuin mitä kotona syö. Ja jos mulle ei ole tätä sylkeneä käytössä, niin ne syö ehkä vaan 1/3 siitä heinämäärästä, mitä ne söisi kotona. Eli syöminen on huomattavasti huonompaa sit vieraasympäristössä. Ja sitten taas niin kuin lyhytkestoisiin asioihin, vaikka kengitystilanteisiin tai johonkin eläinlääkäritoimenpiteisiin on myös suositellut tätä tämmöistä, joka oli ennen Confidence EQ ja nykyään nimellä Secure Horse Flash, joka on tämmöinen sieraimeen laitettava feromonivalmiste ja sen kesto kestää muutaman tunnin. Jep. Siinäpä kaikki, mitä mulla oli sanottavaa. Nytten voi kysellä, jos on jotain semmoista kysyttävää. Tässä viimeisessä diassa on mun 4 hevosen lauma, joka mulla kotona asustelee. Ja jos jotakuta kiinnostaa niiden kouluttelut, mitä mä puuhastelen, niin mä yritän päivittää tuonne Instagramiin semmoiselle tilille kuin ELL-miravet. Niin sen voi ottaa seurantaan. Nettisivut on myös miravet.fi, mutta ne on päivityksen tarpeessa. Ei ole ehkä ihan ajantasaiset, mutta sellaiset on olemassa kanssa. Kiitos Mira. Kiitos kaikille, jotka olette tulleet linjoille tänään kuuntelemaan hirmu tärkeää aihetta. Kiitos Mira, valtavasti hauskoja, hyviä ja käyttökelpoisia ideoita. Tässä olisi aihetta vaikka parille päivälle, mutta kivasti olit koonnut tähän. Niinpä, joo. Ja kyllä, jos siellä on kollegoita vielä linjalla, niin mä käytän tämän nyt hyväkseni mainostamaan, että meille saa tulla harjoittelemaan käytännössä
hevosten kouluttamista, että mulla on täällä nykyään tämmöinen mahtava plurrattu autotallitila täällä, missä on tarkoitus sitten eläinlääkäreille vetää kursseja, että rohkeasti vain harjoittelemalla oppii. Tämä on semmoinen käytännön taito. Hyvä. Kiitos Mira ja kiitos kuulijat. Pahoittelen vielä suuresti näitä meidän teknisiä vaikeuksia ja venynyttä aikataulua, mutta ainahan nämä ei mene niin kuin Strömsössä, kun tekniikan kanssa pelataan. Kiitos kuitenkin tästä illasta. Saatiin tämä maaliin lopulta kaikkien vaikeuksien jälkeen. Jees, hyvä. Kiitos ja Kiitos. hyvää yötä.